Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mikko. Happy birthday to you. Vähän näkyy liikettä. Jee! Sankari herää. Kahdeksan tuossa vuotta. Voi meidän pikku Mikko. Tässä on aamu palaa sulle niin, että se akut istuu. Kansi kyllä syödä jälkiruokan jakaa. Vähän nyt avaa silmäsään se kunnolla. I wanted to be my birthday today. Onko se Annakaisen vähän sunolainen kortti? Kun siellä on lehmä mukana sankarina. Ja kravatti, kun menee ravintolaan nyt, kun on 18-vuotias, niin pistää kravatin kaulaan. Lehmät saa lentää taas. Väsyttää nyt, kun ei ole ikään. Ei tänään, jos mä annan Mikolle auton, minä Karulan autolla sinne. Se on vierekoulun, se on kivempaa. Ei ole kivempaa, kun se lopulta. Eikä ole. Jos iskä hittäisi. Isikö vielä on? Joo, lähdetään nyt Virmiltin päästä. En, ai niin sä oot siellä kaukassa koulussa. Mä luulen, että sä oot tossa koulussa. En mä sinne lähde. Mä en ihan, että... Mä en olisi mitenkään lähtenyt, kun olisi siellä jotain vähän siellä on ruuhka. No niin. Mun pitää lähteä vielä piitseihin, olla siellä yhden puolella pinnalla. Rengasvarasto. Alkin koko ajan. Yeah.